Vegas on minä. Tämä on kuulta ihan kuin elokuvista. Niin on. Would this hotel be suitable for you, sir? Absolutely. This is perfect. Wow! This is perfect. Kuoleen. Täällä on ihan mielettömän näköistä. Älä kulta muuta sanoa. Aivan uskomattomaa. Thank you, sir. Just a second. Keep the change. Thank you, sir. Bye bye. Bye. Onks meidän varaa tähän? Kulta, mä törsään sun ihan mitä vaan sitä, paitsi me lähetään tätä $1,000,000 rikkaampana takas Suomeen. Pitäisikö niitten miljoonien antaa vähän odottaa? Mennäänkö hotellihuoneeseen? Todellakin mennään. Ota sanoi matkalaukut, niin mä menen varaan huoneen. No. No. Mitäs tykkäät huoneesta? Tää huone on aivan upea. Ja tää sänky. Tää on aivan ihanan syntisen kutsuma. Vai syntisen kutsuma? Mhm. Pitäisikö testata saman tien? Mhm. Lamatkas tähtää jo ajat sitten. Niin olis. Ajattele kaikkea sitä turhaa, mikä olisi jäänyt väliin, jos me oltaisiin antauduttu toiselle maa aikaisemmin. Niinpä. Mut me molemmat pantattiin tunteita ja estettiin, ettei välitetä. Tiedätkö, mitä me ollaan oltu? No. Tyhmän ylpeitä. Se on varsinaisessa merkityksessä. Mut nyt me ollaan tässä, eikä kumpikaan karkaa mihinkään. Anteeksi se, mitä tapahtui Isabellan kanssa? Saat. Ja mua harmittaa, kun mä venytin sun pinnaa niin pitkään. No nyt on kesäjärin leikki loppu. Mm. Ei tähän me vielä nukkuakin. Ei meillä ole kiire mihinkään. Vegasissa ihan sama on kyllä vai päivä. Pääasiat saat nyt siihen. Pieleen meni taas. Meillä on pelimerkit melkein loppu. Luuletko, että näitä nuppia käsittää? No tuskinpa. Tää voi olla kärsivällinen ja taktikoida oikein. Jaha. Kato nyt. Me joudutaan heittämään noita koko yö, jos meillä on jotain takaisin. Yes. Mulla on oltu väärässä. Yes. Ikinä. Samaa pöytää, mistä joku on just voittanut. Salamat ja onnikaisin samaan paikkaan kahdesta. Mä isken kohta näitä pöytiä, jos en mä aloin polttaa. Kulta rauhoittuu. Meille ei kiire mihinkään. Vatsat on täynnä ruokaa ja seuraa hyvää. Seurasta mä oon ihan samaa mieltä. Come baby. Pelkkää alkulämmöntä. Pysikö meidän mennä syömään peliparatiisiin, että näitä rikastutaan? Okei. Okay. Thanks. Kyllä tää tästä lähtee. Tää hajottaa riski. Tuotot pienenee, mutta mahdollisuudet kasvaa. Oho. No more bets.
Come on, anna mulle jotain. On ei vieläkään kääntynyt. No, ei luovuta. Pitäisikö meidän huilata välillä? Käydään kävelyllä tai katsotaan joku show. Ei todellakaan, vasta päästiin vauhtiin. Tulee vaihtaa lisää pelimerkkiä. Ei me kuitenkaan voi. Ei mulla voittu koko päivänä. Kulta, luota muuhun. Me ei lähetä tätä tyhjin käsiä. Mennään. Yes. No, no, not yet. No more bets. Now I'm ready. Kulta, kaikki samalla numerolla. Mä oon ihan varma. Totta kai, se on meidän onnen numero. Mistä lähtien meillä on ollut onnen numero? Tästä lähtien. Uskomatonta. Ai, sä oot mun onnetar. Viva! Las Vegas! Viva! Mä olisin tiennyt, että sä oot näin hyvä onnetar, mä olisin kysynyt sulta onnen numeroa paljon aikaisemmin. Meistä olisi voinut tulla miljoonaa. Meistä voi edelleen tulla kultaan ihan mitä vaan. Ehkä me ei voitettu siksi, että mä oon hyvä onnetar, vaan siksi, että tajuttiin yhdistää meidän voitot. Mitäs kulta sanoisit, jos mentäis takaisin hotellille vähän yhdistelemään meidän voitot? Kuka toi on? Come on in! Missä vaiheessa sä ehdit ton tilan? Mä oon ehtimäinen mies. No, me. There you go. Te kaikki ajattele, kun me tälleen pintaroidaan rahassa. Eikä kaveri on ennenkin rahaa nähnyt. Ihan mahtavaa. Meille ja meidän onnelliselle ja rahakkaalle tulevaisuudelle. Tjyn tjyn. Tjyn tjyn.